Työpaikkaselvitys on työterveysyhteistyön perusta. Työpaikkaselvitys alkaa työnantajan tekemästä riskien arvioinnista. Vaikka riskien arviointi on työnantajan lakisääteinen tehtävä, se on myös ennen kaikkea investointi sujuvampaan yhteistyöhön. Kun työn riskit on tunnistettu huolellisesti, me työterveydessä voimme kohdentaa toimenpiteet ja asiantuntemuksen juuri oikeisiin asioihin, mikä säästää sekä aikaa että kustannuksia. Työnantaja toimittaa tiedot työpaikan ajantasaisesta riskien arvioinnista työterveyshuollolle ennen työpaikkaselvityksen toteuttamista. Tekemänne riskienarvioinnin pohjalta tehdään yhteistyössä työpaikkaselvitys, jonka tavoitteena on perehtyä yhdessä työympäristöönne. Miksi työpaikkaselvitys tehdään? Jotta voimme auttaa teitä parhaalla mahdollisella tavalla, meidän on ensin ymmärrettävä teidän arkeanne. Tämän vuoksi yhteistyömme alkaa aina työpaikkaselvityksellä, joka on kaiken työterveysyhteistyötoiminnan perusta. Asiantuntijat tulevat käymään yrityksessä paikan päällä ja perehtyvät työn luonteeseen ja työskentelyolosuhteisiin. Asiantuntijat arvioivat ja havainnoivat kaikkea työhön liittyvää, niin fyysisiä olosuhteita, kuten työn ergonomiaa ja altisteita, sekä työn henkisiä kuormitustekijöitä. Työpaikkaselvitys tehdään useimmiten paikan päällä, mutta olosuhteiden ja tilanteiden salliessa selvitys voidaan toteuttaa myös etänä. Työpaikkaselvitys uusitaan määräajoin, noin 3–5 vuoden välein tai aina kun työolosuhteissa tapahtuu oleellisia muutoksia. Vaikka työpaikkaselvityksen teettäminen on työnantajan vastuulla, teemme sen yhdessä teidän kanssanne. Työpaikkaselvityksen toteuttaa työterveystiimin ammattilainen, usein oma työterveyshoitaja. Tapauskohtaisesti arvioidaan, vaatiiko tilanne myös muiden asiantuntijoidemme osallistumista. Työpaikkaselvityksestä laadimme teille raportin, joka sisältää tekemämme havainnot. Raportin pohjalta muodostamme yhdessä konkreettiset toimenpide-ehdotukset, jotka parantavat työympäristöänne ja tukevat henkilöstönne työkykyä. Toimintasuunnitelma perustuu aina yrityksen tarpeisiin ja tavoitteisiin. Toimintasuunnitelma laaditaan työpaikkaselvityksestä saatujen tietojen ja havaintojen pohjalta. Suunnitelma varmistaa sen, että keskitymme työterveysyhteistyössä oikeisiin asioihin. Se on konkreettinen suunnitelma siitä, mitä toimenpiteitä tulee tehdä henkilöstön ja työhyvinvoinnin ja työturvallisuuden edistämiseksi. Toimintasuunnitelma voidaan laatia vuosittain tai pidemmäksi aikaa, esimerkiksi 3–5 vuodeksi, jolloin tarkastelemme suunnitelman yhdessä vuosittain. On myös hyvä muistaa, että voimassa oleva toimintasuunnitelma on edellytys työterveyshuollon Kela-korvaukselle. Toimintasuunnitelmaan kirjataan esimerkiksi vastaukset seuraaviin kysymyksiin. Millaisia terveystarkastuksia henkilöstönne tarvitsee ja millä perusteilla? Miten työpaikka- ja työterveyshuolto tukee työntekijää, jonka työkyky on uhattuna? Muita yhteisiä toimenpiteitä, joita teemme henkilöstön hyvinvoinnin edistämiseksi.